Eli moikka taas. Tää on tää suuri. Ottakaa. Noin. Eli moikka taas. Eli mä sain tänään 2, eli tämän ketun, tyhmemon ja kissan, mutta se kiirahti kissan. Mutta joo, ei tiedä otti. Niin, minäkin lähdin 9 kouluun, kiiroin tuolla ja siksi ei kuulua. Mutta näytän nyt sen kortin, missä lukee tämä syntymäpäivä ja mistä se pitää ja sen nimen. Mutta en ole niin hyvä vielä enkussa, eli katson olen 3, niin en ole vielä hyvä En ole hyvä vielä enkussa, mutta näytän sen. Se on tällaisessa, sen nimi on Slicks, en osaa sanoa sitä. Sitten tossa on tollanen teksti, tämä näin tässä. On tollanen, ja tossa on sen syntymäpäivä, se ei näy hyvin, koska näin tarkentaa. Näkyy täällä hyvin. Mut se on Peer Day, mä oon 1. Se on tällaisessa kortissa, eli tällainen. Täällä on tällainen, ja ai niin, jos te haluatte, jos teillä on luottokortti, niin voitte tosta www.ty.com. Sieltä löytää näitä hirveästi istuviakin. Mutta minulla ei ollutkaan muuta asiaa, niin moikka!